Mä oon huomannut, että se on tarpeellista, se on palkitsevaa. Ja kaikissa niissä hommissa, missä mä teen, niin saa olla oikeastaan aika mukavan työyhteisön jäsenenä. Eli kun nyt sitten se aktiivityö jäi pois, niin on mukavaa, että on sitten saanut uusia työyhteisöjä. Kun menee kirkollekin, niin siellä sinne ensimmäisenä meidän keittiö on aina, mihinkä kirkko on hyvänsä, siellä on aina tuttuja. Ja se on vaan niin mukava tehdä. Itse on saanut aina apua silloin, kun on tarvinnut silloin, kun lapset on ollut pieniä, ja jos on ollut perheessä on ollut tarvetta, niin on aina saanut apua muilta. Niin mun mielestä se on niin luonnollista, että voi antaa niin tällä tavalla takaisin, kun se ei itseltään pois mitenkään. Päinvastoin mähän saan tässä koko ajan hyviä ystäviä, niin kuin täälläkin nyt, että nimeltä voi mainita puolet näistä ihmisistä, jotka joka tiistai tavataan täällä. No mä teen 6:lle, tai oikeastaan nyt jo 7 eri järjestölle. Ja kaikilla yhteistä se liittyy ihmiseen. Että nuorimmat on ollut 5 viikon ikäinen vauva ja vanhin on nyt 7-vuotias Kerttu-rouva tuolla hoivaviikissä. Ja perhetyötä, synnytysmasennuksen ryhmässä, yksinhuoltaja illoissa, poikakerhoissa, maahanmuuttaja opetuksessa ja sekä vanhemmille että nuoremmille. Et kaikkea tämmöistä. Ja sitten on näitä perinteinen soppakirkko, niin kuin tänään on sitten, että haen taas sitten torstaita varten soppakirkkoainekset. Eli käyn Prismassa ostamassa kirkon luottokortilla 20 kiloa perunaa ja siitä eteenpäin sitten. Et monenlaista. Ja sitten tietenkin nämä, mikä on mulle erittäinkin mieluinen, vaikka se nyt ei ole kirkon, mutta pitää nyt sanoa, että toi Mielenterveysseuran kriisipuhelin, että siinä pystyy auttamaan kyllä hyvin paljon ihan niin kuin henkilökohtaisella tasolla apua tarvitsevia. Tämmöisiä. Sitten sairaalasaattokeikat ja laiska töitä luettelee, ei sitä oikein.